Jaha, terve, mä torstaa uom. Ja pakkasta. Ja luntakin on yöllä vähästä. Mersulla pitää kirkolla käydä. Mersulla, siinä on vielä täällä. Nykyään ei talvirenkaita ennen juhannusta. Saanko sittenkään vaihto talvirenkaita pois? En lähde tuolla Pontiakehän levät renkaat, sillä saattaa olla mustoa jäätänyt. Ihan on jäässä tuo riitte, se on paskakin. Saatana, ihan jäässä on tuossakin tuo lätäkkö. Ihan jäässä. Lähtähän mersulla sitten. Tässä on tuota, tässä on vielä talvirenkaat. Näköjään ei passo nykytalvina. Vaihto ennen juhannusta. Varovasti vois juha ehkä, että en puolta metriä luntu. Lunta saa niin juhannukseksi. Voisko kuvitella, että uskaltaisiko vaihtaa? Paskatalavina renkka. Kummo ei ole kyllä näin. Yleensä on sanavaihto renkaan, niin tosi jo vapuussa. Nyt ei näköjään pysty. No ihan jäässä on joka. Varmaan useampi aste pakkasta on. No, mennään nyt kirkolle.
Martinissa ja sitten tuossa toisella paikalla vielä. Sulahan tuossa ruppaa nyt on ajelemassa takaisinpäin, lunta ruppaa sataa. Pimmii tuolta ja lunta, lumpuota, lumukkoja. Melekosta on tämä. Melekosta kevät. Awesome kevät. Joo, mutta eipä siinä pihaan ajellut. Piha. Lunta sattaa ihan täys. On tämä kumma. Tielle jää ihan tännepäin. Ne on kuuroja. Lumikuuroja taas ollakin ennusteessakin tännepäin. Itä-Suomen ja sille. Tullaan postihakuukin samoilla lämpimillä. On tässä. Savon paperi on koillispaperi, eli koillissavu. Savon paperi. Savon paperi. Joo, semmonen olisi kirkolla käynyt. Torstakki uaa.